Jani Honkavaara, vuoden ensimmäiset harjoitukset takana. Miltä meininki näyttää? No, aina se on kiva palata treenikentälle ja yritettiin kovasti ottaa rauhallisesti, mutta kyllä se loppupeli aina aika pirteitä rähinää, semmoista sekavaa menoa päästä päähän, mutta aika normi ensimmäinen treeni. Viime vuonna kun tulit tänne, oli paljon uusia junnuja kentällä. Löytyykö sieltä harjoituksista nyt taas nuorempia kavereita? No nyt oikeastaan, kun tuossa treenin aikanakin naureskeltiin, että siellä taitaa olla yksi uusi pelaaja tällä hetkellä, että Rasmus Karjalainen oli ulkopuolisena, kaikki muut oli tavallaan tuttuja miehiä ja jossain vaiheessa mä myös laskiskelin, että siellä oli 14 savolaista pelaajaa 20, että se on ihan hyvä prosentti, mutta se on aina mukavaa, kun tässä alkuvaiheessa niin pääsee ihan noiden junnojen kanssa alusta asti tekemään hommia. Lähdekohdat pre-seasonille tosiaan aika paljon paremmat, valmennusjohtoja kasassa. Uskotko sen näkyvän positiivisesti kauden aikana? No kyllä mä uskon, tietysti vaatimukset on meillä nyt tänä vuonna totta kai aikaisempaa kovemmat, että meiltä odotetaan enemmän ja me odotetaan itseltä enemmän. Ja se tietysti tuo semmoisen oman maustensa tähän pre-seasoniin, että ei me voida ajatella, että mennään vanhoilla höyryillä. Että kyllä tässä pitää uutta niin kuin tavallaan uutta nousua hakea. Mutta väistämättä se, että meillä on tietyt asiat tuttuja, niin nopeuttaa ja helpottaa hommia. Usnäppeläinen ja tosiaan Tapi Manga ja Rasmus Karjalainen liittynyt joukkueen vahvuuteen. Mitä nämä pelaajat tuo joukkueeseen? No Tapi tuo tietysti vähän laajuutta siihen meidän toppariosastoon, ja tietysti tuo hyviä ominaisuuksia, että on äärimmäisen nopea ja elastinen pelaaja. Totta kai mullekin uusi tilanne, pääsee häntä valmentaa, niin pitää tutustua pelaaja paremmin ja vielä pääsee paremmin siihen pelaaja ikään kuin käsiksi. Rasmus tuo sitten semmoista, kyllä hän on osoittanut jo näissä treeneissä, mitä tähän mennessä hän on ollut mukana, että on kliininen maalintekijä, sellainen tavallaan, miten se sanoisi, aika yllätyksellinen pelaaja. Mutta tietysti tämä Kuopion hallin olosuhteet on sen vähän semmoinen omanlainen jalkapallopeli, uudenlainen jalkapallopeli, mutta kyllä tästä selvitään. Lähtöpuolelle taas Sebastian Sorsa lopetti pelaajauransa. Minkälainen aukko oikean pakin tontille jäi? No kyllä sinne vaan ehtämättä aukko jää ja semmoinen Sepa niin kuin koko olemuksellaan niin jättää totta kai aukon, mutta meillä nyt varmaan todennäköisesti Jiri Nissinen sitten siirtyy sinne oikealle puolelle ja sitten Rannankari Tuomaksen tilalle sitten ehditään vasemmalle puolelle vahvistusta, että pelillisesti se menee varmasti aika luontevasti, mutta Sepa oli hieno henkinen johtaja, hieno persoona ja mutta mä uskon, että meillä täällä on kyllä porukka astuu esiin, ja tietysti Pete tuli takaisin loppukaudella jo, niin se toi semmoista johtajuutta lisää. Sinne muutaman paikan mainitsin, minkä vahvistuksia etsitään. Minkä tyylisiä pelaajia kuus vielä etsii? No aina me etsitään niin kuin pelaajia, jotka pystyy pelaamaan hyvin niin kuin molempiin suuntiin ja hyökkäysvoittoisia pelaajia. Että nimenomaan vasemman pakin paikallekin haetaan semmoista pelaajaa, joka pystyy lähteä hyökkäyksiin mukaan. Ja sitten tavallaan, jos mietitään, että kärkeen me haetaan, niin vähän samantyylistä pelaajaa totta kai kuin Salmi, mutta ehkä vähän semmoinen enemmän target-tyyppi, että meillä on Atsi, joka pelaa ja muutenkin aika tavallaan liikkuu aika paljon samalla tavalla kuin Salmi, niin saadaan sinnekin semmoista monipuolisuutta. Ja totta kai me ollaan muidenkin pelipaikkojen suhteen avoimia, mutta jos jotain tulee eteen, niin totta kai me ollaan kiinnostuneita, mutta nuo on nyt ne ensisijaiset pelipaikat, mihin haetaan. Suomen Cup alkaa parin viikon päästä, mutta harjoitukset jatkuu läpi talven. Onko jotain tiettyjä teemoja, mitä painotetaan talven harjoituskaudelle ja nähdäänkö pelaamissa kenties jotain muutoksia? Kyllä siihen tulee, totta kai me haetaan uutta siihen meidän pelaamiseen, että meidän hyökkäyspelaaminen oli aika monipuolista jo viime kaudella ja me haetaan siihen vielä lisää tavallaan semmoista, ehkä semmoisikin asioita, mitä ei ole aikaisemmin tehty. Ja meillä tietyllä tavalla pelisysteemi, ikään kuin pelitapa pysyy samana, mutta jotain uutta pitää tuoda, että pelaajillakin pysyy mielivirkeänä. Ja muuten nuo painopistealueet oikeastaan on aika lailla samat. Ja ehkä me fyysiseen puoleen, niin nyt kun tavallaan Luis on pelaajille tuttu, niin pystytään vielä enemmän laittamaan. Ja yrittää pitää se samanlainen hyvä
asteittainen tavallaan intensiteetin nostaminen tuossa, missä viime vuonna onnistuttiin tosi hyvin. Mutta hyvä tilanne niin kuin valmennuksesta lähtee tästä. Vielä loppuun. Kotipelit jatkuu taas pian. Mille myyntipuheella saadaan katsojat paikalle? No, sitä on vaikea sanoa sitä musapelistä. Silloin totta kai Suomen Cup on meille niin kuin äärimmäisen tärkeä kilpailu. Ja viime vuoden aikainen putoaminen oli tietyllä tavalla pettymys. Ja yritetään se korjata tällä kaudella. Mutta mä uskon, että siellä on uudet pelaajat kehissä. Ja vähän nähdään tuttua kupsia, mutta toivottavasti jotain uuttakin. Että ihan ehdottomasti vaan katsomaan.